No niin, tuli taas tätä kuulutsaa vanhan surmaa. Tiedättekö muuten, mistä se selitys tulee? Ei sillä teidän luonnontieteen kanssa olla mitään tekemistä. Se on nimittäin niin, että kyllä se on vanhan surma, kun näillä kelillä lähtee tuonne uudelle lumille vanhukset liukastelemaan. Sillä siinä huonosti käy tai peräsuolipuukko on pitkällä, niin kolloa työttä, niin kyllä siinä on moni vanhus niin henkensä heittänyt ja viimeinen keikka ollut. Mut ei siinä mitään, ei mulla muuta, vaan olokkaahan varovais siitä vanhan surman kanssa.